Tämä Jäkäläkankaathan täällä tuhoutuu koko ajan. Maastoajoneuvot tulevat tänne, panssarivaunut mylläävät tätä meidän jääkälikkokankaat. Ja sitten se miesmäärä, jos tuhansia miehiä kun tulee tallomaan, niin sehän on. Alueella on paljon toimintaa ja se on meille sen vuoksi hankalaa, että meillä alkaa olla vaatimet vaso tähän aikaan vuodesta. Toukokuun puolessa välissä on kaikista kiivain vasomisaika. Vasoja syntyy paljon ja totta kai se toiminta, Naton ja näiden kansainvälisten joukkojen toiminta, siellä häiritsee poroja. Se stressaa sekä vaatimia että syntyneitä vasoja ja ajaa niitä pois niiltä luontaisilta alueilta, missä olisi paras ruoka- ja laidun tilanne. Totta kai huolestuttaa tulevaisuus ja poronhoito tällä alueella tulevaisuudessa yleensäkin huolestuttaa. Miten täällä nuoriso tulee värjäämään sitten, kun tässä menee kerta kaikkiaan laajummat poroilta.